äiti kannustaa pastia. Juurikin tehdä hyvää nostaa. Siinä on aika tärkeää. Se aloitti sen biisin. Arvoisa ravintola yleisö, on aika lähteä illan viimeiselle värssille. Mutta ennen sitä on aika esitellä tämän illan bändi. Se on toinen sekoista. Ja tietenkin naisesta lähdemme aina ensimmäisenä. Tänä iltana syrjätänet passossa on Noora Niemispelto! Ja tässä vasemmalla punahtava kaveri. Kaunis mies. Naiset on kuin Tommi Tryg! Ja toisessa kitarassa tänä iltana insinöörismiehiä, kuitenkin Rapalan tehtaalla töissä. Arto Pastori Salve! Ja ilon tahtipoikkaa tänään teillä on täällä heilutellut Petri Honkonen! Vinkulut pitkin takana Janne Laakkonen, kiitos. Linnun radan laidalla, hyvää yötä! I'm